Nyt meillä alkaa olla tämä päivä pulkassa ja mä sanon tästä ihan muutaman lauseen ja sitten lähdetään kotiin. Ja niiden lauseiden idea on ehkä tämä niin kuin näiden tämmöisten namupalojen kerääminen sen kotievään niin kuin natusteltavaksi. Ja yksi näistä namupaloista on se, että me ollaan harvoin siinä tilanteessa, jossa ihan oikeasti voidaan sanoa, että tämä on oikea, tämä on väärin. Nämä on usein moniulotteisia tilanteita. Ja siinä se, että jaksaa olla systemaattinen sillä tavalla, että käyttää logiikkaansa. Ja jos sitä systemaattista tietoa on tallella, niin se auttaa teitä siinä päätöksenteossa. Mutta sitten tarvitsee, pitää jaksaa olla sillä tavalla inhimillinen, että joskus ja ehkä useinkin, niin sitä voi ja joutuu ja pitääkin päättää niin, että se miltä tuntuu se sen hetken tunne, gut feeling, semmoinen näppituntuma, niin se saa ajaa ohi. Kunhan ei yritä selitellä sitä näppiturtumansa muuksi, vaan sit niinku sillä, että minusta tuntui, että tässä tämä on oikein. Mikäs siinä? Niistä on hyvä keskustella keskenään ja jälkeenpäin. Ja se, mitä me tehdään tässä, niin me tämän tiedon pohjalta tuodaan näkyväksi sitä meidän asiakaskuntaa sillä tavalla, että se avautuu meille kaikille, keistä me ollaan puhumassa. Kenen etua ja hyvää me täällä haetaan. Ja me hyödytään yhtä paljon onnistumisista kuin epäonnistumisista. Ja näillä seuraavilla foorumeilla, mitä me jatketaan, niin totta kai kannattaa puhua niistä onnistumisista, koska niistä saa aina jotakin esikuvaa tai jotakin tarttuu turkkia sinne pussin pohjalle. Mutta kannattaa tuoda esiin myös niitä tilanteita, jotka on ollut vaikeita ja jotka on itseä jäänyt askarruttamaan, koska me kaikki opitaan niistä myös. Ja nyt mä toivotan teille kaikille jaksamista, pitkäjännitteisyyttä ja inhimillisyyttä. Hyvää pääsiäistä!